hyvää aamupäivää kaikille minunkin puolesta. Tässä on erittäin hienolla tavalla seikkaperäisesti kuvattu tämän ohjelman tuloksia. Ehkä haluaisin muutamaa asiaa itse vielä alleviivata. Aluksi Kari Paasonkin puheenvuorosta todettiin, että kyllä meillä Suomessa on erittäin hieno kansainvälisesti ajatellen, erittäin hyvä seurantajärjestelmä, kattava seurantajärjestelmä, niin onkin. Sen lisäksi haluaisin itse painottaa sitä, että on hienoa, että tehdään myöskin, tai sanotaan, että se seurantajärjestelmä mahdollistaa sen, että voi tehdä myöskin alaan liittyvää tutkimusta, joka auttaa syvällisemmin ymmärtämään näitä ilmiöitä. Ja pidän sitä erityisen tärkeänä, että meillä on seurantatiedot ja siihen liittyvää tai tähän ilmiöön liittyvää akateemista tutkimusta. Toinen asia, kehityssuunnat ovat olleet suotuisia, hyvä niin, mutta terveydessä se eriarvoisuus näkyy päinvastaisista pyrkimyksistä huolimatta vähän kaikkialla. Se näkyy myöskin täällä turvallisuuden edistämisessä ja tapaturmien kohdalla. Eli pienelle osalle lapsia ja nuoria kasautuu sitten hyvinvointi- ja turvallisuusriskejä ja näyttää siltä, että perheissä pienituloisuus, vanhempien matala koulutustaso, vanhempien muut ongelmat näyttäytyvät sitten myöskin lasten turvallisuuden riskeinä. Itse asiassa samansuuntainen havainto näkyy globaalisti. Verrataan sitten eri vauraustasolla olevia maita keskenään, taikka katsotaan maiden sisällä eri sosioekonomisia ryhmiä, samanlaisia eroja tapaturma-alttiudessa, taikka tapaturmien toteutumisessa näkyy myöskin globaalisti. Sen takia on ehkä hyvä painottaa sitä, että kun Suomessa syyskuussa tämä safety-konferenssi oli, niin sen julkilausumassa todettiin, että tapaturmien ja väkivallan ehkäisyä koskevien tavoitteiden sisällyttäminen tähän kestävän kehityksen agenda 23 on erittäin tervetullutta. Ja se kuitenkin kertoo siitä yhteisestä kansainvälisestä sitoutumisesta siihen, että myöskin näitä terveyden ja siinä samassa mielessä myöskin tapaturmien esiintyvyyden eriarvoa tulisi kaventaa. Muutama asia haluaisin vielä itse erityisesti painottaa, ja yksi koskee sitä, että meillä olisi tärkeää ymmärtää ihmisen käyttäytymistä. Kun me mietimme toimenpiteitä, joilla vaikutetaan, joilla ehkäistään tapaturmia, ja täällä tuli myöskin puheenvuorossa esille se, että millä tavalla, minkälaisia sukupuolierojakin ihmisten käyttäytymisessä ja fysiologisessa, kognitiivisessa kehityksessä ja motoristen taitojen kehityksessä ja ihmisten ajanviettotavoissa ja niin poispäin. On erittäin tärkeää miettiä, että millä tavalla ne eri vaihtoehtoiset toimenpiteet vaikuttavat ihmisten käyttäytymiseen. Meillä oli THL:ssä jokin aika sitten esimerkiksi terveyspsykologian päivät, jossa käytiin läpi sitä, että minkä tyyppinen viestintä tai minkä tyyppiset toimenpiteet ylipäätään saavat ihmisissä aikaan toivottuja käyttäytymisen muutoksia. Ainahan ei ole edes niin, että lisääntyvät tekniset turvallisuustoimet lisäisivät turvallisuutta, koska usein sitten ihmiset tuudittautuvat siihen lisääntyvän turvallisuuden ajatukseen ja ottavat itse enemmän henkilökohtaisia riskejä. Ja samalla tavalla sitten meillä koko ajan elinympäristö muuttuu, tulee arkiympäristöön uusia välineitä niin liikenteeseen, liikkumiseen. Tärkeää ottaa, että viitattiin myöskin siihen, että on tämmöisiä erityisen korkean riskin urheilulajeja. Meidän ilmiöiden moninaisuutta ja arkiympäristön moninaisuutta, uusien välineiden moninaisuutta pitäisi entistä enemmän varmasti kiinnittää niin huomiota, kun me koitamme löytää toimivia ratkaisuja tapaturmien ehkäisyyn. Ihan muutama sana THL:stä. Tässä on puheenvuorossa jo todettu, ja Kari Paaso aluksi totesi, että kuinka
THL on läpikäynyt erittäin merkittäviä muutoksia tässä vuosien varrella. Sinäkin aikana, kun tämä toimenpideohjelma ollaan toteutettu, niin itse asiassa THL on muuttunut aivan merkittävällä tavalla. Ei pelkästään siis TAKES ja Kansanterveyslaitos yhdistymisen takia, vaan ennen kaikkea sen takia, että resurssit ovat voimakkaasti vähentyneet. Ja tottahan se on näkynyt myöskin kaikessa toiminnassa, myöskin hyvinvointiosastolla. Mutta on kuitenkin hyvä asia se, että THL on kykenyt näistä muutoksista huolimatta viemään tätä ohjelmaa jäntevästi ja suunnitellusti eteenpäin. Ja myöskin tulevaisuudessa THL tuottaa monipuolista tietoa tämän ohjelman jatkokauden tueksi. Esimerkiksi nämä oikeuslääketieteiset tiedot kaikista kuolemantapauksista tai hoitoilmoitusrekisterin tiedot kaikista sairaanhoitoa vaativista tapaturmista, samoin kouluterveyskysely ja TEA-viisarin tiedot, ne ovat kaikki sellaisia, joita kannattaa hyödyntää toiminnan suunnittelussa, arvioinnissa ja seurannassa myös jatkossa. Ja varmaan kaikissa organisaatioissa, niin myöskin THL:ssä, kiinnitään entistä enemmän huomiota siihen, että minkälaiset ryhmät ovat meidän, käytetään nyt sitten asiakkaita tai sidosryhmiä tai vuorovaikutuskumppaneita. Ja koitetaan jäljittää sitä, että minkälaisia odotuksia THL:n toimintaan näillä ryhmillä on. Ja tämän asiakkuustyön yhteydessä, jota THL:ssäkin nyt tehdään, me tietysti halutaan tarkemmin kuulla vielä eri käyttäjäryhmien tarpeista, muun muassa juuri näiden tapaturmatietojen tietojen käytön osalta. Ja se, että THL-resurssit ovat vähentyneet ja valitettavasti vähentyvät edelleenkin, tottahan se panee myöskin meidät itsemme pakottaa siihen, että meidän on priorisoitava myöskin sitä, mitä me tämän tapaturmien ehkäisyn osalla tehdään. Mutta niin kuin sanottu, ilman muuta me tulemme myöskin jatkossa yhdessä STM:n ja kansallisen koordinaatioryhmän kanssa edistämään tätä lasten ja nuorten turvallisuutta. Ihan viimeksi haluaisin vielä palata tähän sote-uudistukseen muutamalla sanalla, koska on todella niin, että sote- ja maakuntauudistus vaikuttaa myöskin niihin rakenteisiin ja puitteisiin, jossa tätä terveyden ja turvallisuuden edistämistyötä tehdään. Monet asiat jäävät kuntiin jäävät koulut, sinne jäävät päiväkodit, asuminen, liikunta, arkielämän lähiympäristöön vaikuttaminen. Mutta sitten tulee maakunnille omaa vastuuta tästä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä. Ja varmaan meidän yhteinen intressi on se, että tämä turvallisuuden edistäminen ja tapaturmien ehkäiseminen, ne muotoutuvat keskeisiksi osiksi tätä alueellista toimintaa. Tuossa aluksi tuli jossakin vaiheessa sivulauseessa vähän esille se, että tämmöinen paikallinen turvallisuussuunnittelu ja poikkihallinnoiset rakenteet tähän turvallisuuden edistämiseksi, niin paikallisesti tällaisia on yhteistyörakenteita on jossain määrin toteutettu, ja jos olin oikein ymmärtänyt, niin tämmöinen oma kotikaupunkini Hyvinkää taisi olla semmoinen esimerkki, jossa paikallisesti tämmöistä yhteistyötä on tehty, ja toivottavasti tällaiset rakenteet sitten myöskin alueelliselle maakunnalliselle tasolle siirtyvät. Ja sitten sen verran tästä LAPE-hankkeesta, johon Pirjo Liisundikin viittasi, niin todella THL on keskeisessä roolissa tämän lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman toimeenpanossa. Ja sielläkin yhteydessä meidän on myös THL:n sisällä mahdollisuus myötävaikuttaa siihen, että kiinnitetään erityistä huomiota näihin hyvinvointi- ja terveyserojen kaventamiseen, joka näkyy ylipäätään lasten ja perheiden hyvinvoinnissa, mutta myöskin tässä tapaturmien ehkäisytoiminnassa. Ulla Korpilahti jo kiitti paljon näitä kaikkia yhteistyökumppaneita, jotka tähän asti ovat myötävaikuttaneet tämän ohjelman toimeenpanoon.
en tee sitä enää sitten toistamiseen, vaikka lämpimästi yhdyn niihin kiitoksiin ja arvostuksiosoituksiin ja totean vaan, että tämä tuloksellinen yhteistyö jatkukoon myöskin tulevaisuudessa. Kiitos.